Vanhemmillani oli perheyritys. Ensimmäiseen kesätyöpaikkaani setäni taimitarhalle pääsin jo alakouluiässä. Taskurahalla oli motivoiva voima. Lapsiperheessä myös jakaminen tuli tutuksi. Oma isäni ja esi-isäni ovat kaikki yrittäjiä ja kauppiaita. Minäkin haaveilin ekonomin urasta. Pääsin näkemään kotona myös yrittämisen arkea. Näin nuoruudessa senkin, mitä tarkoittaa, kun tulee lama ja yrityksen toiminta joudutaan ajamaan alas. Opiskelin lopulta opettajaksi. Olen Vesa Linnanmäki, luokanopettaja ja koulutuksen kehittäjä sekä perheenisä. Olen kaupunginvaltuutettu sekä perusturva- ja terveyslautakunnan varapuheenjohtaja Kuopiosta. Yhteinen hyvinvointivaltiomme on monien haasteiden edessä. Perheet, koulutus sekä yritysten kilpailukyky ja sitä seuraava työllisyysaste ovat avainroolissa. Jos perheissä voidaan pahoin, tai jos koulu ei enää tuota motivoitunutta ja osaavaa työvoimaa, tai jos työpaikkojen määrä kääntyy laskuun, koittavat vaikeat ajat. Ikäihmisten hoiva ja riittävät eläkkeet ovat itselleni arvokysymys. Niilläkin on kuitenkin yhteys tähän perheiden, koulun ja työpaikkojen arvoa tuottavaan kokonaisuuteen. Suomessa käytetään vähemmän rahaa vanhusten hoivaan kuin muissa Pohjoismaissa. Sanotaan, että pienen lapsen koti on vanhempien välissä suhteessa ja että lapsen kehityksessä ensimmäiset vuodet ovat ne kaikkein tärkeimmät. Jotkut haluavat silti lyhentää perhevapaita. Minusta perheiden valinnanvapautta ei pidä kaventaa. Tarvitsemme mieluummin lisää joustoja. Kaikissa kodeissa ei mene hyvin. Huostaanotot ovat tragedia yksilölle. Lisäksi ne ovat erittäin kalliita. Meidän täytyy tukea vanhemmuutta. Kodinhoitajapalvelut täytyy palauttaa perheiden todelliseksi vaihtoehdoksi. Näin koulussa paljon iloisia lapsia. Siitä saa energiaa. Koulutuksesta on viime vuosina leikattu. Se tie on kuljettu loppuun. Esimerkiksi työrauha on monin paikoin oikeasti vaakalaudalla. Minusta hallituksen paras saavutus on työpaikkojen lisääntyminen. Työllistämisen helpottamista tulee edelleen jatkaa. Vietin aikaa lapsena maaseudulla. Maatalousyrittäjien tilanne on nyt hankala. Minun on tosi vaikea ymmärtää sitä, ettei ruoka, jota me kaikki syömme, anna leipää sen tuottajalle. Esimerkiksi ruisleivän hinnasta viljelijälle päätyy vain 3%. Tulonjaon, viljelijän sekä teollisuuden ja kaupan kesken täytyy muuttua. 4/5 haluaa pitää koko Suomen asuttuna. Trendi on kuitenkin toinen. Tarvitsemme uuden ajan aluepolitiikkaa. Esimerkiksi Ruotsissa sähköveroa on laskettu harvaan asutuilla seuduilla ja Norjassa tulovero on alhaisempi pohjoisissa maakunnissa. Siellä myös nuoria kannustetaan palaamaan kotiseudulle. Hiihto on hieno laji. Toivottavasti lunta riittää tulevaisuudessakin. Ympäristöpopulismista ei ole kuitenkaan ratkaisuksi. Haluan edistää faktoihin perustuvaa ympäristöpolitiikkaa. Tarvitsemme metsän näkemistä puilta. Kun ottaa huomioon, että pelkästään Kiinan ja Intian päästöjen kasvu on vuodessa 10 kertaa Suomen päästöjä vastaava kokonaismäärä, on tärkeää edistää puhtaan suomalaisen teknologian vientiä. Sillä voidaan saavuttaa suuria tuloksia myös globaalilla tasolla. Olen Vesa Linnanmäki ja ehdolla eduskuntaa siksi, että perheet, koulutus, Itä-Suomen elinvoima ja yritykset sekä yhteinen ympäristömme tarvitsevat puolustajaa. Kenelle sinä haluat antaa luottamuksesi?